Heippa ja tervetuloa Romppis ja mikä se oli isä? Stariikka-kanavalle. Tämä YouTube-kanava sai alkunsa siitä, että isällä on ollut pitkäaikainen ajatus, ehkä voisi jopa sanoa, että haave, YouTube-kanavan avaamisesta, että hän voisi kehittää itse, oppia ja opetella ja pitää yllä karjalan kielen taitoa. Se on kuoleva kieli ja isä sitä vielä osaa, toki ei arjessaan ehkä aktiivisesti käytä, mutta tämän kanavan myötä niin, saadaan pidettyä myös kielitaitoa yllä. Ja kanava itsessään lähti nyt sitten virallisesti liikkeelle siitä, että TikTokissa Romppis-kanavalla niin tein lyhyen videon, jossa isä puhui karjalan kielellä ja sehän sai suuren suosion ja kymmeniä tuhansia näyttökertoja ja satoja kommentteja, että tätä tarvitaan lisää. Niin isä, mitäs karjalan kieli, mitä se merkitsee sulle? No, se on minulle kotikieli. Kotikieli. Kenen kanssa sinä olet puhunut sitä aiemmin? Maamoin tuottoin kaikkien kai sukulaiset ollaan siellä Karjalassa kotossa. No niin. Mutta tällaisella pienellä, lyhyellä, vapaamuotoisella esittelyvideolla lähdetään tähän kanavalle. Päivityksiä tänne isältä karjalan kielellä tulee varmasti ehkä semmoinen kerran viikkoa tahtiin ja kanava varmasti jalostuu sisällöltään sitten myös muuhunkin meidän arjen juttuihin, mutta karjalan kieli ja kulttuuriperintö on tärkeä asia pitää yllä ja elossa, niin se isän kanssa siihen kannetaan nyt kortemme kekoon. Niin tervetuloa kanavalle kuuntelemaan. Miten sanotaan karjalan kieleksi, että heippa, hei hei? Hei, se on heinykö, nämä anteeksi. Nyt on vuoden ensimmäinen suovatta tulos. Hyviä kyllehyjä kaikille. No niin, näillä sanoilla nähdään ja kuullaan.